Miten tämä alkaa taas näin? Hei, tervetuloa. Tämä oli yllätys. Tämä on Aidot Oudot podcast. Hei rakas kuulija, haluaisitko tukea meidän outoa höpinäämme? Mikäli näin on, tutustu Patreon-sivuumme patreon.com/aidotoudot. Jakson lopussa kerromme tarkemmin. Tervetuloa tämän päiväisen jakson pariin. Joo, tervetuloa tosiaan tämän jakson pariin. Hei, mä luulin, että mulla ei ole suklaata, mutta on mun sittenkin, joten ei hätää. Kaikki on hyvin taas. Nyt me voidaan... Elämä on hymyilee. Elämä on hyvin. Ja niin kuin jakson otsikosta luitte, niin meidän jakso on... Taruolennot 2. Tätä on toivottu. Kyllä. Tätä toista osaa on toivottu ja me nyt otettiin muutama taas lisää ja ajateltiin tämä tähän väliin. Ja tuota... Joo. Joo. Tästä se lähtee. Täällä vaan säädetään. Ja... Joo, pahoittelen, jos kuuluu jotain hassuja ääniä. Mulla oli jotenkin tuo mikrofoni vielä vähän vinossa. Joo. Good. Joo, hyvä. Mennään meillä suoraan on siis, asiaan, vai mitä siis kummallakin 5 taruolentoa tässä, eli 10 taruolentoa on tiedossa yhteensä teille. Ja katsotaan, kyllä, miten me ollaan tällä kertaa kaivettu tuolta internetin syövereistä. Joo. Mulla olisi ensin tämmöinen suomalainen taruolento. Ahaa. Ja tota, mä kerron ensin tästä paikasta, missä tämä taruolento on havaittu. Paikka on nimeltä Paasselkä. Se on Saimaan Oriveden eteläosassa sijaitseva läpimitaltaan yli 10 kilometrinen soikea järviallas ja meteoriittikraateri. Tämä paikka on niin kuin jo vähän silleen mystisesti syntynyt, että se on niin kuin meteoriitista syntynyt. Okay. Joskus aikoja sitten. No ei ollut eilen tapahtunut se kuitenkaan. Joo. Niin, ei ihan eilen. Okei, no niin. Ja tätä epäiltiin pitkään, että onko kyse meteoriittikraaterista, mutta vuonna 1999 virallisesti julistettiin porauksessa löydettyjen törmäyksen merkkien havaintojen jälkeen meteoriittikraateriksi. Ja se on Suomen 9. löydetty kraateri, mitä Suomesta löytyy. Että kyllä näitä on. Ja ikähän täällä tosiaan, tämä ei ole ihan eilinen juttu, tämä 200 miljoonaa vuotta vanha kraateri, että ei ole ihan vähän aikaa tapahtunut. Mutta sinänsä jännä, koska tämä alue tunnetaan myös tunnistamattomista valoilmiöistä. Ahaa. Ja niitä kutsutaan Paasiveden piruiksi tai Paasselän piruiksi. Aha. Aika mielenkiintoista. Siis mulle tuli heti semmoinen olo, että mä haluan käydä tuolla. Siis aina kaikki, mitä niinku Suomessa tapahtuu. Siinä ei ole pitkä matka täältä. Aha. Siis silleen mitenkään hirmu pitkä matka. Olisi makea käydä kattoon. Näistä Paasselän piruista on tehty havaintoja jo 1700-luvulta lähtien, ja ilmeisesti valoilmiöt ovat olleet järvellä aina. Silminnäkijöiden mukaan erittäin kirkas ja väriltään valkoinen tai punainen valo näkyy useimmiten järvenselän keskellä, mikä on tosi hämmentävä sekin. Okei. Okay. Suhteellisen korkealla. Tulipalloa muistuttava valo liikkuu yleensä nopeasti pitkiäkin matkoja, mutta toisinaan se pysyttelee paikoillaan. Paikallisen kansantarinan mukaan järveen olisi aikoinaan uponnut venäläinen sotalaiva, jossa uppoamishetkellä vietettiin juhlia ja valot olisivat uhrien haamujen tulia. Havaintojen aiheuttajaksi on spekuloitu muun muassa virvatulta, maavaloa, pohjasta purkautuvaa metaania sekä piezosähköistä ilmiötä. Mutta eli siis tuo tarkoittaa, että se on siellä niinku nähtävissä. Siis se on niinku sillä, sanoit sä, että se on niinku veden päällä jossain? Joo, vedellä, suht veden korkealla. Päällä, keskellä järveä suht korkealla. Oho. Mutta siis... Onpa jännä, mielenkiintoinen. Paasselän pirut. Se oli nyt tämä taruolento, että jos ne on olentoja. Toki tuossa oli jo niitä selityksiä, mutta ainahan on kaikkia selityksiä.
Aina on selitys. Aina voidaan selitellä. Mä mietin, että mutta... onko tämä niinku taruolentoa vai onko tämä niinku enemmän joku onhan tämä vähän yliluonnollinen, mutta jos niinku tarkemmin ajattelee, niin kaikki taruolennothan on vähän niinku pois olla. No se on kyllä siis ihan totta. Voihan tätä spekuloida, että kaikki meidän taruolennot tai suurin osa voisi olla esimerkiksi avaruusolentoja. Totta. Jotka vaan ihmiset on sitten nähnyt kerran kaksi ja siitä on tarot lähtenyt liikkeelle esimerkiksi. Toki ne voi olla joku kännisen sekoilujakin, tai koska ennen vanhaan ei ollut mitään mielenterveyshoitoa, niin kaikki sai ihan rauhassa temmeltää tuolla ja keksiä juttuja, että nähdä vaikka mitä menninkään sieltä. Who knows, mutta joka tapauksessa, siis ihan mun mielestä tosi mielenkiintoinen. Mielenkiintoinen, että tuollain niin näkyy ja moni näkee sen. Mulle tuli niinku hirveä hinku lähteä tonne. Mä olen sillä lailla, että lähtääkö heti. Heti pian, äkkiä. Niin. Mutta aika jännä jotenkin niinku aina sille ajattelee, että Suomessa on tapahtunut jotain. Niin sitten heti sillä lailla, että vitsi niin. Miksi oikeasti Suomessa tapahtuu jotain, mä en näe niitä. Tai niinku silleen jotenkin tosi ähmätävää. Mutta olisi sinänsä ihan kiva niinku nähdä tommosia juttuja. Mä en oikeesti tiedä, missä se on. Mä en edes kuulu koko paikasta. No niin, on sinne pari tuntia. Niin, että se ei kuitenkaan ole tästä niin kuin Kuopiosta niin. Kovin kaukana. Ei, okei, 170 kilometriä. Okei, no ei sit vitsi. Apua, tekee mieli käydä siellä. Nyt heti äkkiä pian. Siis näkyykö se siellä niin kuin koko ajan vai välillä? Vai? Ilmeisesti usein. Okei. Mutta en mä tiedä, että kuin usein. Mutta siis kumminkin niin usein, että sitä niin kuin on paljon tutkittu. Okei. Aika mielenkiintoista. On. Olisi kiva nähdä, mistä puhutaan. Mm, mm. Tehdään reissu sinne ja sitten me tehdään siitä teille video. Joo. Se kuulostaa hyvältä. Kyllä. Okei, no mutta mikä sulla on ensimmäisenä? No niin. Olentona. No tämmöinen kuin vetehinen on vedenhaltija suomalaisessa mytologiassa ja kansanperinteessä. Yleensä vetehinen käsitetään pahaksi olennoksi, toisinaan taas hyväksi. Vetehinen oli luultavasti vedenväkeä. Vetehinen saattoi olla hukkunen sielu, joka pyrki houkuttelemaan eläviä hukkumaan. Kauhean reilu. Se saattoi nousta maallekin ja tulla houkuttelemaan maan asukkaita veteen. Näissä suhteissa vetehinen muistuttaa näkkiä, ja saattaa Suomessa olla vierasperäinen näkkihahmon kotoinen edeltäjä. Erään kansantarinan mukaan vetehinen ahdisteli järvellä kalamiehiä. Se seurasi venettä pitkään ja tarttui lopulta kiinni sen laitaan, jolloin veneessä olleet miehet iskivät kirveellä vetehisen käden irti. Vetehinen lupasi jättää ihmiset rauhaan, jos saisi kätensä takaisin. Niin tapahtui, eikä vetehinen sen jälkeen ole noussut syvyyksistä ihmisiä häiritsemään. Vetehinen ei kuitenkaan ole aina paha. Eräissä loitsuperinteissä vetehiseen vedotaan paremman kalansaaliin toivossa ja häntä kutsutaan Karjalan kalajumalaksi. Ihmisten kerrotaan myös saaneen kiinni vetehisen lehmiä, erityisen hyviä lypsylehmiä. Eläin käsityksen mukaan vetehinen on merenneidon miespuolinen vastine. Tällöin vetehinen kuvataan komeana ja lihaksikkaana miehenä, jolla alkaa navan alapuolelta pyrstö. Pyrstö on leveämpi kuin merenneidon. Mutta siis no ei näin kyllä merenneidot näytä, jos haluatte mennä googlettamaan vetehinen, mutta siis tämä nyt niinku merenneidot näytä. Mutta... No ehkä. Mutta niinku, jännä toi, että mä oon niinku kuullut vetehinen niinku sanan ja niinku, mä tiesin, että tämmöinen tarulento on, mutta mä tiedän, että sillä esimerkiksi on pyrstö. Niin. Selvästi mä en ole tutustunut vetehiseen ihan tarpeeksi. Mä en edes ollut silleen niinku kuullut että vetehisestä niinku ollenkaan. Mutta siis no, aika monta asiaa on kuullut vaan niinku jotenkin ohimennen tai jotain. Niin. Mutta en ole sen niinku, tavallaan, kun ei niihin ole perehtynyt mitenkään. Mutta oli jotenkin aika silleen... Niin kuin hämmentävä. Mistä sitten se on lähtenyt? Paitsi että niin, no, jos tämä on tämä kansantarina niistä kalamiehistä ja sitten loppupeleistä onkin Karjalan kalajumala. Niin sille, mitä?
ihmiset päättäkää jo. Joo, mutta kala jumala. Se olisi toki hieno. Se on niin kuin se hienoin tulkinta tälle veteiselle. Että ei ole mikään niin. Vaan niin kuin perusmerten veijari, joka iskee naisia. Mitä? No jos on merenneidon vastakohta, niin tavallaan. Okay. Vaan se on niin kuin oikein niin kuin mikä käsite sulla on? Arielissakin ne pelkästään eli miehet vaan iskee niin. No mutta sehän on ihan, siis sehän on niin kuin merenneidonhan se niin kuin perimmäinen tarina on just se, että se yrittää saada merimiehet törväämään karikkoon laukkoon. Että kyllähän se niinku... Nyt mä rupesin häiritsemään, koska seireenihän se on, joka kutsuu merimiehiä karikkoon. No mutta joka tapauksessa. Ehkä olen väärässä. Ehkä merimiehet ei sitten halukkaan. Ehkä se ei pitä. Ehkä se on väärin ymmärretty. Ehkä, siis merimiehet on nyt väärin ymmärretty. Joo. Okei. Ainakin minun osalta. Tähän olemme tulleet. Kyllä. Okei, selvä. No, sitä voitaisiin mennä Australiaan. Haa, miksi siispä sinä? Joo. Australiasta löytyy semmoinen kuin Jovie. Kirjoitetaan Y-O-W-I-E. Jovie. Joo, eikö se alkaa tavuuttaa sitä? Joo. No, se on niin okay, tämmöinen olkaa hyvä. Vaikea sana. Kirjoitetaan W-I-A-E-E-I. Okei. Okay. Mm. Ja jos joku haluaa etsiä sitä, niin se ei löydä sitä kirjoittamalla J-llä, Jovie. Niin siksi minun täytyy kertoa sinne. Mutta joka tapauksessa. Jovie on kahdella jalalla kulkeva ihmisapina muistuttava kryptidi, jonka väitetään elävän Australiassa, Uudessa Etelä-Walesissa ja Queenslandissa. Muun muassa Blue Mountains-vuoriston vaikeakulkuisilla metsäalueilla. Olennon sanotaan muistuttavan monin tavoin isojalkaa ja Himalajan jettiä eli lumimiestä. Joviekin on iso yli 2 metriä korkea, paksuturkkinen ihmisapinamainen olento, jonka olemassaoloista ei ole todisteita. Eläimen väitetyn elinalueen puista sanotaan kuitenkin löytyneen purema- ja raapimajälkiä sekä tummia karvoja, joita ei ole yhdistetty mihinkään tunnettuun australialaisen eläimeen. Silminnäkijät ovat kuvanneet olentoa aggressiiviseksi ja sen kerrotaan heittelevän ihmisiä kivillä. Jotkut ovat väittäneet, että joviet ovat silponeet ja tappaneet kotieläimiä, kuten koiria, mutta kyseessä saattavat olla villieläinten esimerkiksi dingojen hyökkäykset. Jovien väitetään liikkuvan pienissä laumoissa lähinnä yöaikaan. Mä mietin sitä, että ensinnäkin tämä, että sitä on niinku, että on ihan samanlainen kuin jeti, ei tämä meidän turkulainen jeti. Tämä ei myy asuntoja, eikä upottele veneitä, vaan siis, siis tämä lumiapina jeti. Ja sitten samanlainen, yhtä lailla kuin isojalka, siis niin kuin, että ympäri maapalloa tämmöisestä niin kuin isosta ihmisapinasta, 2-metrisestä karvaturista on niin kuin havaintoja. Ja ihmiset on luullut ainakin näkevänsä. On aika jännä, että onko oikeasti, nämähän voi olla kaikki niin kuin sitä samaa lajia. Vai onko niinku oikeasti joku ihmisen ja apinen välinen linkki olemassa tuolla jossain haahuilemassa, joka on niinku älykkäämpi kuin normaali apina, mutta ei kumminkaan ihminen. Ja se on niin fiksu vaan, että se osaa pysytellä meistä erossa pääasiassa. Ja onko tässä joku valtioiden salaliitto, ehkä ne tietää näistä. Hämmentävää. Mutta siis ajattele, kuin pelottavaa toi olisi, jos oikeasti ne liikkuu laumoissa, sit on siinä 2-metrisiä jättiläisapinoita tulisi niin kuin laumana yhtäkkiä. Sä olisit iltakävelyn koiran kanssa, niin tulisi sieltä jostain se peittele sopia. Kiva! Mutta niin, joo, mä lähden, onneksi ei ole koira messissä, mutta niin kuin en lähde kulos vähän aikaa. Yksi vaan pelottelee. Et, mutta no ei ne tänne tule. Täällä voisi olla nyt jetejä. Mutta, ja miksi meillä ei ole omaa apinaa? Mitä? Missä on Suomen ihmisapina? Missä on Suomen? Niin, miksi meillä ei muuten ole siellä? Ei, meillä on se lootus, vai onko lootuskin joku? Mikähän lootus? Mutta se ei ole se lootuksen mainoksen se karhu tai se. Aa, se niin. Niin, no, sehän on vähän niin kuin jeti. Musta se on tosi niin kuin, se on niin kuin. Mä näen siitä painajaisia. Joo, jatko. Okei, mutta semmoinen oli. Miksi meillä tosiaan ei ole omaa?
Niin, missä on Suomen oma apina? Mikä se nimi olisi? Olisiko se joku Marko? Marko. Tai Martti. Martti. Jos Martti olisi semmoinen perinteinen vanha suomalainen nimi. Tai sitten se olisi joku Ismo. Ja miksi se olisi mies yleensäkään? Voisi sillä olla naisnimikin. Okei, okay, joo. Mikä se olisi Irmeli? Niin. Tai sitten sillä olisi joku ihan outo nimi. No jos on vetehinen, niin olisiko tämä joku metsähinen? Metsähinen. se on varmasti se. Tai sitten se olisi joku iso aapo-apina. Iso aapo-apina. Apina-aapo. Niin, no niin, sori kaikki aapot. Kaikki, mä en pääse enää yli. Nyt mä en pysty enää. No, okei, okay, mikä no niin. Sulla on seuraavana? Täällä on tämmönen kuin Mielikki. Oho. Mielikki, Aninka, oli muinaissuomalaisten uskonnon jumaluus, naispuolinen metsänhenki. Mielikki oli metsän kuninkaan Tapion vaimon. Metsästysuskomuksen mukaisesti metsästäjien oli joskus puheltava ja laulettava viettelevästi sekä imartelevasti Mielikille saadakseen täältä lainana saalista. Anteeksi, mutta okei, tähän väliin. Mun puolet suvusta metsästä, niin, kun mä näen mun sukulaisia siellä niin laulelemassa niin. Metsässä. Kysypäs, että onko sun iskäs lähtenyt riaamaan Mielikkiä koska viime? Et lähteekö se tuonne metsiin vähän lurittelemaan Mielikille? Mikä homma? Ja ensi kerran, kun se lähtee metsälle ja sä saatut kuulee siitä, niin sit kommentoit, että jaha. Oletko Mielikkiä menossa? Apua. Joo. Mutta siis se, että valiko huvittaa ajatus tästä raavaista metsämiehistä lurittelemassa jotain lemmerunoja siellä metsässä jollekin random Mielikille. Joo, siis mitä? Mä en jotenkin näe tätä tilannetta eikä haluakaan välttämättä nähdä. Mutta joo, Mielikkiä pidettiin metsän taloustöiden, eli siistimisen, koristelun ja kaunistamisen hoitajana. Eikä. Työn tuloksia, metsän kauneutta, kuten myös Mielikin omaa kauneutta, kannatti metsässä liikuessaan kehua. Mielikin uskottiin myös lepyttävän miestään Tapiota, jos tämä tuli huonolle tuulelle ja usutti voimat metsämiehiä vastaan. Ei ole todellista. Aika tommonen niinku... Aika tämmöinen sortohahmo on tämä. Tai siis silleen, niin kuin, että ollaan keksitty tämmöinen jumalhahmo. Mitä se tekee? No, se siivoo metsässä. Se laittaa kävyt riviin. Sitten se lakasee havunneulaset mättään alle piiloon. Ja... Sitten se tiskaa jokaisen kepin ja kiven. Joo. Mutta se on semmoinen metsien siivoja. Metsien siivoja. Harvoin ihmisille näyttäytyessään Mielikki usein huvikseen pukeutuu Tapion harmaaseen naavaturkkiin ja hattuun. Silloin tylsää. Pitäisikö saakin töitä? Se on liikaa kotona. Tapio on koko ajan metsällä jossain säätämässä. No onhan toki metsällä siivoamassa, mutta se on niin kuin ns. Siellä kotimetsää siivoa. Tapio menee siellä ulkometsillä jossain Tapioiden tuunissa. Katsojan silmissä kuusikossa kulkee höperö vanhus, joka laskee mättäiden marjoja. Yksi kerralla. Yksi, kaksi. Taas semmoinen, että sä oot tämmöinen naisjumala. Mitä sä voisit tehdä? No, me laskee vaikka noita marjoja. Ja susta on muukaan. Aha. Ihmeleidinkiä. Ihminen ei voi tietää, että metsän ylväs emäntä siinä arvioi tulevaa mustikkasatoa. Aha, ei. Täytyyhän joku niistäkin huolehtia. No niin, pitää. Mielikki on taitava parantaja. Hän hoitaa ansioihin jääneet hetkinen. Ottakaas nyt, mä luen tän niin, että mä ymmärrän suomen kieltä. Hän hoitaa ansoihin jääneet käpälät ja tassut ja pesästä pudonneet linnunpoikaset sekä metsokukkojen taisteluhaavat. Metsän parantavat kasvit hän kerää huolellisesti talteen, ja niinpä hänellä on sopivia rohtoja myös ihmisten vaivoihin, jos joku vain keksii käydä pyytämässä. Mielikin käyttämiä kasveja ovat muun muassa kanerva ja kataja.
Mielikkiä rukoiltiin erityisesti pienriistaa pyydettäessä. Pienriistan pyytäjän, siennestäjän ja marjastajan kannatti lausua metsään mennessään. Siniviitta, viidan eukko, mieluinen metsän emäntä, anna tie, avaa portti minun metsällä käydessäni. Mielikin nimi juontuu onnea ja kohtaloa merkinneestä mielusanasta. Okei, aika kiva. Onhan toi niinku vitsit sikseen niin aika kiva hahmo tommonen mieli. Siis, pitää kaikesta huolta. Niin, se on ja jos pidät sen tyytyväisenä, niin sitten se jatkaa huolehtimista. Niin. Yksi jos vähän ja jos sen äijä rupeaa riehuu, niin se myös pistää nippuu. Se myöskin pikkusen niinku hillitsee sitä äijää sitten. Niin, mitä? Okei. Jotenkin tuli semmoinen siis niin lepposa, semmoinen lämmin hahmo. Niin, mullekin. Semmoinen siis mulle tuli semmoinen muukka. Mutta hän ei niinku oikeastaan tee mitään muuta kuin on vaan, pitäisikö hänen vaan hankkia töitä? Ei, kun hän on metsän kotiäiti. Niin, metsän kotiäiti. Joo, kyllä. Sitä. Ja ajattelen, nyt se hoitaa siellä kaikki pienoisia karvaisijautuksia. Ja niin, semmoisia söpöyksiä. Niin, koispäin. Onhan siinä tärkeää hommaa. No on siinä tärkeää. Eihän se Tapio kerkeä, kun Tapion täytyy huolehtia niihin myrskyistä. Ja no en mä tiedä. Niin, se joutuu tekemään vähän isompaa duunia. Mikä se Tapion duuni oikeastaan on? En mä en tiedä. Ei se oikeastaan mikään. Kun selvästi niinku... Joo. Vaimo tekee kaikki duunit. Vaimohan siellä kaikki on. Ja se ryyppää. Tapio on varmaan paljalla jossain. Lähimaarissa. Niin just kannattaa lähipari pitäjää. Joo. Pienellä palkkapussilla. Se on, kato, kun sehän tulot menee suurimmaksi osaksi vaimolle. Niin. Vaimo päättää, mihin ne rahat käytetään. Tapio saa semmoisen pienen viikkorahan vaan, millä se voi mennä sitten kaijalle. Sitä lähipari pitää. Siellä on Odinit ja muut sitten sen kanssa kaljalla. Mitä Odinit? Näkki käy välin siellä. Silloin aina sellaista ihme läppää. Se naureskelee kauheasti. Näki ihme läppää. No joo, näki. Aina kun se on semmoinen, näki tekee aina kiusaa, niin se täytyy sitten tulee naureskelemaan sitä. Hehehe, tein tommoista ihmisille. Joo. Tontu tosiaan ihan umpitunnelissa, kun ei ole joulun sesonki. Ne on ihan tipe-tipe-tip-tap siellä. Kurkki ikkuna ja sitä naureskelee. niin ne kurkii siis niin joo. Kun ne joutuu menee siellä. On vaan se aika vuodesta. Niin ja siis, kun se on aina silleen, tiedätkö, kun... Pikkujoulut. Niin, ja kun siellä on niin kuin Tapio ja siellä on Odini ja muuta, niin on jo istuu pöydässä. Sitten rupeaa kuulua sellaista hihittelyä ja rapinaa. Ja sitten kattelee ympärässä, ei hempa. Kattokaa nyt, ne on taas ne punalakit tuolla hyppii ikkunoissa. Nyt tuntuu, että niitä täytyy aina ensin kuikuilla sieltä ikkunoissa. Ei ne pysty tulemaan sinne baariin heti sisään. Koska ei ne uskalla tulla. Niin menee monta, niin kuin 15 minuuttia siihen, että ne... Häröilee siellä ikkunan väärällä puolella, kuikuilee, vähän naureskelee, sitten kirjoittaa ylös, mitä kaikki tekee, sitten ne uskaltaa vasta tulla sisään. Sitten kun ne umpitunneli, sitten ne katsoo välillä ikkunan väärältä puolelta ja katselee sinne ulospäin ja ihmettelee, kun ei ketään näy. Mä näen tämän mun mielessä. Niin, mä kanssa. Se on semmoinen lepposa, se mitä baari, se on semmoinen niin kuin vanha, tosi semmoinen hämärä paikka, missä on se kivitakka ja tota... Siellä on aina tuli siellä ja... Kyllä. No niin, hyvä. No, mennäänkö eteenpäin? Mennään vaan. Vai oliko sulla vielä ei, mä en piti puhua sulle enää. mä puhun kuulijoille, mä sulle viitti. Niin, mulla olisi tämmönen kuin nukkelave. Lave-nukki. Joo, nukkelave. Okay. Nukkelamme on taruhirviö Orkneysaarilta Skotlannista. Se on mies, jonka alaruumis on sulautunut yhteen hevosen kanssa. Onhan näitä kentaureja ja muita, mutta tämä nukkelamme on vähän erilainen kuin kentauri. Sillä on ruumiiseen nähden suhteettoman suuri pää ja pitkät kädet. Mutta kaikkein pelottavinta sen ulkonäössä on se, että sillä ei ole ihoa, vaan sen mädät, mutta... Vahvat lihakset näkyvät pelottavasti. Mädät lihakset. Mädät. Nukkelave on pelätty olento, sillä sen hengitys saastuttaa
vihannoivat vainiot kubraisiksi letoiksi. Eikö se siis niinku hampaita? Niin, ilmeisesti ei. No jos se on kädetkin märät, niin miksei suukin. Ja se kuristaa usein ihmisiä pitkillä sormillaan tai hukuttaa heidät. Jos nukkalaveen hyökkää, kannattaa yrittää ehtiä juosta järveen tai jokeen. Sillä ai se hukuttaa usein ihmiset. Silti se on juoksi järveen tai jokeen turpaan. Miksi? Nukkalave, kun ei voi sietää makeaa vettä, eli se tykkää hukuttaa niinku mereen sitten näitä ihmisiä. Eli siis kannattaa... Niin, eli ei tälleen niin keskellä Suomea olisi mitään hätää. Mutta toisaalta, jos olet jossain Orkneosaarilla, Skotlannissa, musta tuntuu, että sitä merta on niinku joka puolella. Sitten, niin, no se on just. Sen takia sitä nukkalaveista pitää juosta keskelle saarta karkuun ja hypätä jonkin järveen. Joo, mutta tämmönen. Tämmönen tyyppi. Joo, no se liittyy aika paljon, mätähevosmies. Mutta... Mikä? Mätähevosmies. Kuuli hätähevosmies. Hätähevosmies. Vahtaa äitäs puuki. Mikäs sun seuraava otus? Joo. Voin odottaa tämän nimi. Jatulit. Jatulit? Millaisia jatulit on? Ovat Tarun mukaan muun muassa Perä-Pohjolan rannikolla asunut jättiläiskansa. Sana jatuli tulee ilmeisesti skandinaavisesta jättiläistä tarkoittaneesta jotun sanasta. Samankaltaisista olennoista on käytetty myös nimitystä meteli, joka voi liittyä kovaan ääneen. Kappas. Jatulien kerrotaan olleen maan asukkaita ennen lappalaisia. Käsitys saattaa tulla saamelaisista taruista, joiden mukaan jehtanas jättiläiset asuivat Suomen seudulla muinoin. Tarujen mukaan jatulit ovat paenneet leviävän ihmisasutuksen tieltä yhä syvempään pohjoiseen ja lopulta kadonneet ehkä kokonaan tai muuttuneet hiiden väeksi. Kerrotaan myös, että lappalaiset ovat joutuneet siirtymään suomalaisten tieltä. Jatulien kerrotaan muun muassa rakentaneen kivisiä teitä ja siltoja, jättiläisten teitä, kirkon lattioiksi kutsuttuja suuria litteitä, esihistoriallisia kivilatomuksia ja jatulin tarhoiksi kutsuttuja kivilabyrinttejä sekä siirtäneet isoja siirtolohkareita paikoilleen. Metelien mukaan on nimetty monta paikkaa. Suomessa on esimerkiksi useita metelin mäkiä. Toki on jännä, että se tulee siis jostain tommosesta. Tällainen nykyään voisi ajatella, että metelin mäki, että se on vain jostain äänestä tullut. Niin, mutta ei. Niin just, että se onkin jättiläisten mäki. Kyllä. Onpa jännä. Ja sitten toi, mä kiinnostin, että onko noin labyrinttejä oikeasti olemassa? Ne pitää alkaa tutkimaan. Jatulin labyrinttejä jossakin, että mielenkiintoista. Niitä pitää vaan alkaa tutkimaan, että missä on ne mitäkin. Ja sitten tuli mieleen, että onko ne jotain, niin onko tässä? No tässä olisi mahdollista olla, että nämä on nyt niitä Suomen ihmisapinoita, mitä on. No voisi olla. Suomen jetejä. Mutta siis se, että vai olisiko ne niin kuin jotain näitä, niin kuin entisään jotain luola ihmisiä. Siis sellainen, niin kuin, olisiko täällä ollut jotain neandertaaleja vielä, jotka, tai ollut silloin joskus aikoinaan, kun suomalaiset joskus tänne muutti. Tai siis en kyllä tiedä. Jotkut tänne muutti ja tulivat suomalaisiksi. Mä en tiedä, ketä me ollaan oltu ennen kuin meistä tuli suomalaisia. Mutta... Ketä me ollaan oltu? Mistä päin nyt sitten suomalaiset on varsinaisesti tullut tänne silloin 3000 vuotta sitten, mutta... Mä 3 vuotta sitten. Niin. Okei, okay, joo. No, mielenkiintoista. Tosi mielenkiintoinen itse asiassa. Mä itse asiassa olen ihan kun mä luin tota... Niin mä olin oikeastaan aika innoissani siitä, että Suomessa löytyy semmoisia niin kuin jonkinnäköisiä tarinoita tuommoisille paikkojen nimille enemmän ja löytyy tuollaisia. Monesti niin kuin miettinyt aina, mistä toihin nimi on tullut, kun täällä on ihan niin kuin Katonin kadun nimi tai jotain. Sitten täällä niin kuin on taustalla saattaa olla niin kuin ihan joku muu. Ja niiden kyllä nimiä voi olla, niin kuin, mistä me tiedetään vaikka
millaisia tarinoita, niin joku ne saattaa vaan keksiä päästä, tai sitten jos niillä onkin tarina. Niin. Ihmisillä on tarina. Niitä, jos ne keksii jonkun jutun, niin ehkä sen ihmisen elämästä se tulee jotenkin se vielä. Ja sit, niin kuin, mikä joku kukka niittyy esimerkiksi. Mistä me tiedetään, vaikka se liittyy sen elämänsä rakkaustarinaan tyyppisesti jonkun elämän rakkaustarinaan. Ei koskaan tiedetä, mihin ne liittyy. Tai sitten ne ei liity yhtään mihinkään, mutta siis koskaan ei tiedä. Mun mielestä noi on niin mielenkiintoisia noi katujen nimet muutenkin. Musta kiva, että jollekin ainakin löytyy nyt täysin selitys. Mulla olisi eteläafrikkalainen Tokoloshe. Tokoloshe on alun perin Zulujen uskontoon kuuluva pieni räyhän henki. Poppamiehet pystyivät tekemään niitä ruumiista puristamalla silmät ulos, katkaisemalla kielen ja polttamalla hehkuvalla raudalla aukun pääkalloon, jolloin ruumis kutistuu. Henkiin Tokoloshe herää, kun sen suuhun puhalletaan taikajalle. Henkiin herättyään otukset ovat valmiita täyttämään herransa käskyt. Kun Zulu oli riidoissa jonkun kanssa, hän meni poppamiehen puheille ja maksoi tälle siitä, että hän lähettää Tokoloshen vihollisten kotiin. Toinen poppamies taas pystyy manaamaan Tokoloshen ulos. Tokoloshen vastaan kodeissa on myös yleensä Tokoloshen sangoma, pieni ihmistä muistuttava patsas, jolla on valtavat korvat. On olemassa vain yksi paikka, johon Tokoloshet eivät pääse. Tokoloshe ei pysty nousemaan vuoteeseen, joka seisoo sanomalehdillä päällystettyjen tiilien päällä. Eli sulla on niin kuin, ensin on tiili alusta, sitten sä laitat vähän niin kuin lattiamatoksi sanomalehtiä ja sitten siihen päälle sängyn. Niin sinne Tokoloshe ei pysty kiipeämään jostain kumman syystä. Okei, okay. All right, selvä. Useimmiten vain uhri voi nähdä tämän kammotuksen, mutta jos Tokoloshe nielaisee pikkukiven, se muuttuu näkymättömäksi jopa uhrilleen. Okei. Okay. Eli Tokoloshe on aikamoinen veijari, minkä voi siis, se on tämmöinen pienikokoinen kostaja, minkä voi lähettää toisten kimppuun. Kaikkea ihmiset kyllä, niin kuin, kaikkea sitä uskoo, en minä tiedä. Mä jonkinnäköisiä tottuihin itsekin uskon. Mä, niin kun jos miettii nyt, niin siis kun mä selasin näitä taruolentoja, näitä löytyi. Näitä vaan löytyi. Sitten joku tuli vähän semmosia, että no en mä viitti kertoa tästä, kun se on joku vaan. Eikä siitä ollut mitään tietoa niin paljon, mutta sitten tavallaan yhtäkkiä näitä on ihan hirveästi. On, kun jokaisella kansalla on omansa. Niin. Silloin ennen kuin meitä tämmönen piinas tämmönen asia kuin kristinusko. Ennen kuin semmoinen yksi Jeebus tuli maailmaan, niin me uskottiin jokainen kansa ihan omiin juttuihin, kaiken näköisiin leijareihin. Niin tavallaan sääli, että ne on niinku kadonnut ne uskomukset noista. Et mäkin niinku mieluummin uskoisin, mä oon tästä ennenkin puhunut varmaan, mutta mieluummin uskoisin metsänolentoihin kuin johonkin yleisöön. Heppuun, joka tuolla hallitsee kaikkea. Yleisheppuun. Niin, mun mielestä se on jotenkin loogisempaa, että on kaiken näköisiä henkiolentoja. Mutta joo. Joo, en mäkään silleen, niin kuin, jos puhutaan, niin mulla on joku usko johonkin, mutta ei, niin kuin, miten sanotaan, en niin kuin usko Jeesukseen silleen. Ihmiset on niin erilaisia, ihmiset saa uskon. Niin kuin mihin ne itse haluaa. Totta kai, jokaisella on siis oma. Mulla on ihan sama, että tiedän monta, jotka uskoo niin kuin Jumalaa, vaikka tämmöistä, ja mä oon kuunnellut sitä niin pitkään. Mutta se, että niin kuin, tavallaan sit ei voi tyrkyttää sitä toiselle. Jokainen uskoo ihan niin kuin omiin jutuihin. Näin on. Pitäisi just silleen, että seuraavan kerran, kun joku tulee tyrkyttämään tätä ihan peruskristiuskoa, niin sitten kaivaisi jostain takataskusta just joku tommosen. Ei, mä uskon nyt kuule. Mä uskon niin, näihin. Mulla on itse asiassa, haluat sä lukea tällaisen, että otat niin, sä Niin, mulla olisi tässä kirja, joka sitten siellä on jossain Loch Nessin hirviöstä. Niin, mä uskon näin. Niin, joo. Mulla olisi tämmönen juttu. Mulla olisi mato. Mikäs mato sulla olisi? No, tää on tämmönen kuin Lamptonin mato. Okei. Okay. Kun on taru koillisesta Iso-Britanniasta. Mm. Niin. Tässä on tarina. Eräänä sunnuntaina nuori Josh Lampton
ei lähtenytkään perheensä kanssa kirkkoon, vaan livahti linnasta kalaan. Kun hän tunsi pian vahvan nykäyksen ongessaan ja veti kaikin voimin saaliinsa maihin. Pettymyksekseen ja kauhukseen hän huomasi koukussa suuren madon, limapintaisen ja hehkuvasilmäisen. Hän uskaltautui kuitenkin ottamaan kiinni sen hännästä ja viskaamaan sen kaivoon. Ajan kuluessa Josh unohti ikävän tapauksen, mutta kaivossa mato kasvoi. Kun Josh Lampton varttoi mieheksi, hän teki parannuksen ja lähti ulkomaille ristiretkelle. Hän jätti kuitenkin kauhean perinnön. Hirmuinen mato jatkoi kasvuaan, kunnes oli kyllin iso ryömimään ulos kaivosta Vierjokeen. No mitä sanotaan? Iltapäivisin se tuli paistattelemaan päivää kukkulalle ja riehui nälissään maaseudulla ahmien lehmiä ja lampaita. Se oli niin iso jo. Okei. Se piti erityisesti maidosta, jota sille juotettiin, ettei se kävisi kylien kimppuun. Joka päivä se kasvoi isommaksi, vahvemmaksi ja nälkäisemmäksi. Kun Josh palasi kotiin, hän kuuli madosta ja syyllisyyden tuntoisena päätti tappaa sen. Josh hakkasi madosta paloja miekallaan koko päivän, mutta ne kiinnittyivät aina takaisin. Epätoivoinen Josh kävi noidan puheilla ja sai neuvon varustaa harniskansa piikeillä ja taistella matoa vastaan joessa ja lopuksi tappaa ensimmäinen vastaan tuleva elävä olento. Seuraavana päivänä Josh jatkoi taistelua joessa. Nyt madon palat ajelehtivat virran mukana pois. Mato koetti kuristaa ritarin hengiltä, mutta harniskan piikit leikkasivat sen pieniksi kappaleiksi, jotka katosivat virtaan. Voiton hetkellä Josh näki isänsä, jota ei kyennyt surmaamaan. Se merkitsi 9 sukupolven pituista kirousta, jonka aikana kaikki Lamptonin suvun miehet saivat väkivaltaisen lopun. Lapset laulavat vieläkin Lamptonin madon ihmeellisestä ja kauheasta tarinasta kertovia lauluja. Ne ovat periytyneet sukupolvelta toiselle 1200-luvulta lähtien. Aika jännä. Tosi jännä. Mutta sitten... Jotenkin. Joo. Mielenkiintoinen, että... Tavallaan ja... ehkä niin kuin... sanotaan... Mä puhun tästä ehkä silleen niin kuin... Tää on vaan ehkä semmoinen... Mulle tulee vaan mieleen enemmän joku lasten satu. Kyllä, ja tämmöinen opetusmielessä keksitty tarina, mistä niinku... Kyllä. Et mä en niinku jotenkin ehkä tähän välttämättä nyt niinkään usko, tai uskoisi näistä niinku vahviten. Ehkä, kun mä näihin kaikkiin näihin nyt pitää... Sitä mä mietin, että uskotko näihin muihin. Uskon vahvasti kaikkeen. Mut siis osalla on semmoinen niinku selkeä, että sillä voi olla joku selitys taustalla. Mutta tässä on selvästi joku opetus. Ihan varmasti. Älä jätä pientä matoa kaivoon. Älä heitä mitään kaivoon. Älä heitä hehkuvasilmäisiä matoja kaivoon. Joo. Mutta että joo. Sellaisen sitten löysin tästä. Mielenkiintoinen tarina mun mielestä. Siksi mä ehkä otin tämän, koska tämä on jotenkin mielenkiintoinen tarina. No. Mutta tämäkin on taru olento. No mulla olisi viimeinen taruolento nimeltä Juki Onna. Ahaa. Ja suoraan käännettynä se tarkoittaa luminaista. Ahaa. Juki Onna on japanilaisen mytologian lumihenki, joka esiintyy Japanin syrjäisillä vuoristoseuduilla. Taru kertoo, että hän on alkujaan ollut kylmyyteen menehtynyt vaeltaja. Yleensä Juki-Onna kuvaillaan kalman kalpeaksi, mutta hyvin kauniiksi naishahmoksi, joka on pukeutunut vaalean kimonoon ja leijuu
hangen yllä lumituiskun ympäröimänä. Hän surmaa erityisesti nuoria miehiä jäädyttämällä heidät kuoliaiksi hengityksellään, joka on vahva ja kylmä kuin lumimyrsky. Tai sitten se on lumimyrsky. Joskus Jukionnan kerrotaan pyytävän hänet kohdanneita ihmisiä ottamaan hänen lapsensa syliin, mutta jos näin tekee, jäädyttää hän matkalaisen jäähengityksellään. Eräs japanilainen tarina kertoo Jukionasta seuraavasti. Hän tapasi puunhakkaajan ja tämän apupojan myrskyisenä yönä ja imi vanhasta miehestä elämän hengen. Hän sääli kuitenkin poikaa ja otettuaan tältä vaitiolon lupauksen säästi hänen henkensä. Aamun koittaessa poika oli puolikuollut kylmästä ja vakuuttunut siitä, että oli nähnyt unta. Vuosia myöhemmin poika oli kasvanut mieheksi ja tapasi ihanan orpotytön. He menivät naimisiin ja elivät onnellisina useita vuosia, kunnes eräänä kohtalokkaana iltana mies tunsi pakonomaista tarvetta kertoa vaimolleen synkästä unestaan. Vasta nyt lempeä vaimo muuttui raivottareksi ja paljasti miehelle olevansa juuri sama Jukionna. Sättien miestään lupauksensa rikkomisesta hän katosi sumuun, mutta säästi miehensä hengen heidän kahden lapsensa vuoksi. Aika erikoinen tarina. Mutta siis selkeästi tämmöinen niin kuin kehitetty tämmöinen selitys lumimyrskylle. Että jos nuoria miehiä löytyy kuolleena, niin sen on pakko olla ollut joku tämmöinen henkiolento, joka on se tappanut. Ei vaan semmoinen luonnollinen lumimyrsky siihen pysty. Ei. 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 Mitenkään. Mä olin pakko ottaa tää. Täällä oli kaksi asiaa, mutta mä nyt otan tämän lempyimmän ehkä. Mm-hmm. Koska täällä oli ensinnäkin itkettäjä. Okei. Jos tää ei kerrottu mitään muuta kuin se, että on niin kuin... Että se itkettää öisin. Paha suova. Mutta tämä, minkä mä otin, on herättäjä. Herättäjä on taruolento, joka herättää ihmisen vaaran uhatessa, esimerkiksi huutamalla tämän nimeä tämän korvaan, tai jopa tempaisemalla tätä voimakkaasti. Jotkut väittävät omistavansa oman herättäjän, joka valvoo heidän untaan. Kalevalassa kerrotaan valvovasta vaatteesta. Siinä mies makaa elevi, uros unta ottelevi, mies makasi, vaate valvoi. Herättäjien on kerrottu pelastaneen ihmisiä niin tulelta kuin päälle kaatuvalta puutakin. Erässä suomalaisessa tarinassa henkilö on luottanut herättäjänsä niin paljon, että hän on tervahaudan kytemistä vahtiessaan voinut rauhassa nukkua. Hän näet oli kokenut useamman kerran, että jos hauta syttyy ilmiliekkeihin, herättäjä kyllä herättää. Jännä. Silleen tosi... Onko se aina se herättäjä, joka saa niinku tavallaan sen ihmisen niinku miettimään, että tota... Tai siis tavallaan... Niin, että tavallaan, että jos syttyy joku tulipalo tai joku, niin... Niin, tota... niin, että jos on joku hätätilanne, niin se herättäjä tulee sieltä. Niin, herättäjä tulee ja herättää. Sitten monella on oma herättäjä. No mulla on herätyskellokin. Ja... Mm-hmm. Se on se karvainen herättäjä. Niin, sitten on karvainen herättäjä. Niin siis koira. Ja sitten... Koirastahan tässä puhuttiin. Niin, koirasta tässä puhuttiin. Mm-hmm. Mutta niin tavallaan se, että herättäjä. Mutta sitten niin itkettäjä. Kun siinä ei oikeasti ollut mitään muuta kuin se, että se itkettää niin kuin öisin. Niin silleen haluaa, mitä? Niin, että olisi voinut selittää vähän enemmänkin. Niin, vähän joo olisi voinut. Joo. No, herätysliike. Herätysliike. Se olisi, hei, meidän pitäisi tehdä sellainen herätyspalvelu. Mm-hmm. Me voidaan alkaa herättäjiksi. Joo, se on sellainen vitosempi herätys. Joo, ja sitten... ei kyllä mä kympin. No ei, mutta kannattaa se kerkeä tunnissa ottaa... 10 herätys, niin se on 50 tuntia. Totta. Se on kyllä. Jos haluat torkkuherätyksen, niin... Iso tota... vitoinen per herätys siltikin. Se torkku, niin, se on. Se on aina vitosen lisää. Kyllä. Ettei kannata torkutella niin kauheasti. No ei jälkää torkutella, kyllä sitä nousee aina ylös. Ainakin sen toisen herätyksen jälkeen. Ainakin minä.
Mutta siis niinku, sit itkettää. Sitten se vaan itket töisin, että se on vaan, no niin, nyt se itkettää ja itki. Niin. Se ei ole mikään paha ajatus, se on vaan itkettää. Et tässä kaikkiin ahdistuneisiin ja masennuksiin ja itkuisiin ihmisiin, niin tässä syy. Teillä on semmoinen itkettäjä vierellä. Joo, siitä se johtuu. Kyllä, se johtuu vain ja ainoastaan siitä. Mut hei, meidän jakso oli tässä. Kiitos tässä kun jaksat. Tässä on tämän jakso. Jaksat kuunnella meitä ja olet olemassa. Ja kiitos meidän Patreon-tukija Sanna. Sudholm.Sanna löytyy aivan ihania runokokoelmia. Sieltä menkää katsomaan ja siis Instagramissa. Ja häneltä on myös Google-kirjana. Kaksi. Sielumaisemmat ykkönen ja sielumaisemmat kakkonen. Ja toivottavasti tulee kolmas, mutta menkäähän ihmeessä ottamaan runot haltuun. Niin, menkää tukemaan suomalaista taiteilijaa. Kyllä. Ja sitten ehdottis... on Patreon-tukia TM, joka ei edes enempää niillekään ole mainita. Miksi mä aina sanon sen? Mutta joka tapauksessa kiitos TM. Kiitos, kiitos, kiitos. Ja kiitos, kun jaksoit kuunnella. Kiitos, kun olet olemassa. Ja palataan ensi viikolla. Tai ensi jaksossa ainakin. Ensi jaksossa tuli sitten ensi viikolla tai koskaan. Mutta hyvä. Joo. Ei muuta kuin hei hei. Bye bye. Nyt kerromme lisää, miten voit tukea meitä. Pakko ei ole näin tehdä, mutta kiitos, jos jaksat tukea meitä. Kiitos. Mene patreon.com/aidotoudot. Sieltä löydät 3 eri tasoa, joista valita. Jokaisella tasolla on sinulle erilaisia hyötyjä. Kaikki Patreon-tuotot käytetään podcastin kehittämiseen ja sisällön tuottamiseen.